Mun mies haki tällaisen ison säkin soodaa katon sammalen poistoon. Ja tää on tosi tehokas ja monipuolinen tuote myös kodin siivoukseen. Soodalla voit helposti puhdistaa ja raikastaa pyykinpesukoneen ja astianpesukoneen. Soodalla saa myös raikastettu ja poistettu hajut matoista, sohvista ja muista tekstiileistä. Sooda poistaa tehokkaasti hajut myös esimerkiksi urheiluvälineistä ja kengistä. Ja koska tämä sooda on myrkytön, tämä soveltuu loistavasti myös lelujen puhdistukseen. Pelkkänä jauheena tämä toimii myös esimerkiksi unileluihin. Soodalla sä saat hajut pois myös jääkaapista ja muista kaapeista. Jos sulla jää mikro usein putsaamatta, niin kannattaa testata tätä. Soodalla saat helposti ja nopeasti puhdasta. Kodin viemärit on hyvä puhdistaa myös aika ajoin. Kaada soodaa viemäriin, etikkaa päälle ja lopuksi runsas huuhtelu. Nordplastilta saa näitä isoja säkkejä, jolloin kilohinta jää hyvin paljon pienemmäksi. Kannattaa hakea oma lähimmältä jälleenmyyjältä.